Tervetuloa seuraamaan Hankasalmen suunnistuslukion mailin ja taka-ajon mestaruuskisa tänne Hankasalmen Kovalan mäkeen. Tänään vuorossa taka-ajo. Aiemmin käytiin jo mailin mestaruuskisat, jotka pääsi tuolta oikealta ylhäältä katsomaan, jos et ole vielä nähnyt sitä. Ja taka-ajo, eli voittaja lähtee ensimmäisenä ja muut lähtee sitten perään. Ja tämmönen reilun 3 kilometrin rata ja päästään lähtölistoihin. Eli Eetuhan voitti sen mailin, pääsee ensimmäisenä lähtemään. Samaten tytöissä Lotta. Ja Eetu ja Lotta lähtee sitten samaan aikaan. Ja Atte Löfbacka lähtee 15 sekuntia Eetun perään. Nämä on noin puolitetut, vai olisiko 1/3 otettu ajasta pois. Santeri lähtee 30 sekkaa perään. Vilho Tolonen 1,5 minuuttia. Sulo siihen samaan syssyn. Ja yhteislähtö, aaltolähtö sitten 2 minuuttia perään. Ja tytöissä sitten Nanna Nivukoski ja Minttu Lehtonen pääsee siihen melko hyville asemille. Ja päästään sitten radan pariin. Tää on aika selvä tämmönen eka vähän reitinvalintaväliä. Ykkönen on kuitenkin samankaltainen kuin tuossa mailissa, eli suoraa K-pisteeltä vasemmalle. Tää on vähän semmonen uusinta välillä, että jos aiemmin pummasit, niin nyt on sitten revanssin paikka ja saas nähdä, että tekeekö tuohon sitten pummeja. Ja sitten kakkosella saadaan heti kunnon reitinvalintaväliä, että lähteekö tuolta tieltä kiertämään vai vetääkö suoraan. Tuosta suoraan on aika inhottava toi maasto, vaikkei se ihan siltä näytä välttämättä, mutta siinä on aika huono kulkusta ja tuo tiekiertokaan ei ihan kovin paha sinänsä niin kuin matkallisesti tuo lisää ainakaan ihan hirveästi. Ja kakkosrasti on tosi vaikea tommonen kuoppa. Se on laitettu vielä sinne kuopan sisään, ettei sitä kovin kaukaa näe. Ja se oli Kurkokapissa myös rastipisteenä. Sen fiilistelyt pääsee kattoo kans tuolta oikealta. 3. rasti mennään Aukan kulmaa sitä pitkin tonne kivelle. Aika tällaisia lyhyitä ja helpohkoja välejä. Ja 4. on tuolla vähän niinku mäen takana tai laskevaan rinteeseen. Ja sitten 5. rasti on tommosessa, siellä on erittäin hienoa semmoista kuusikko mäntymetsää. Se on vähän semmoista vanhaa metsää, vanhaa kuusikkoa. Ja rasti on kyllä hienossa notkossa ja toi on oikein nautinnollinen rastiväli juosta kovaa. Ja sitten päästäänkin toiseen reitinvalintaväliin ja kyllähän tästä mun silmään ainakin osuu tuolta vasemmalta mennä tuota tietä ja sitten tuonne Aukon kulmaan polulle ja sieltä laskea tuota tiheiken reunaa kohti rastia. Ja toinen vaihtoehto on mennä sitten tuolta oikealta peltojen kautta ja tulla sieltä vähän loivempaa sitten toi rastinotto, ja se on myös helpompi ehkä ottaa rasti tuolta. Toki auttaa tuo tiheikö, jos tulee ylhäältä. Ja kyllä tuo ihan suoraan, jos menee, niin ei se kyllä nopein varmasti ole, että polkua tuosta vasemmalta alle ja siitä sitten, että jatkaako suoraan vai tuolta vähän vasemmalta, niin ehkä se vasemmalta on kuitenkin nopein. Ja sitten seiskalle vähän samantyylinen väli kuin mailissa ja itse asiassa päätteen rasti on kyllä sama, että vaatii hyvää kompassisuuntaa ja sitten on taas 7-8 väli on sama, eli tiukkaa rinnettä ja sitten tulee varvaus, eli juostaan tuosta niin sanotun kilpailukeskuksen läpi ja sitten on erittäin tiukka 9 rasti. Tuosta on helppo juosta ohi, juostaan kovaa alamäkeä ja sitten tämmöinen pieni käyrämuoto. Se voi ratkaista tänään jopa kisan voito ja 10 on sitten sama rasti, mikä oli mailissa, mutta tullaan eri suunnasta, niin se voi olla myös haastava. Ja 11 on sitten tuolla suon eteläkulmassa, eli ei ole toi jyrkänne tai ei ole suon keskellä, vaan se on siellä eteläkulmassa, sen näkee rastimääritteistä. Siihenkin voi vähän tehdä pienen virheen, jos ei ole ihan skarppina. Ratamestari on vähän yrittänyt
kikkailla niin sanotusti tällaisilla pienillä ovelilla tempuilla. Ja tästä päästäänkin sitten lähteen. Eetu lähtee siitä sitten, samaten Lotta lähtee siihen perään ja Atte on täällä valmiina lähtemään. Odottavan aika on pitkä. Eetu on päässyt jo K-pisteelle ja lähtee siitä. Aika pitkään Eetu menee tänne. Ja täältä vasta lähtee Eetu. Atte pääsi lähtee ja samaten Nanna ja 2, 1, tässä on Minttu nyt lähtemässä ja seuraavaksi Santeri ja kyllä se Eetu ainakin lähti aika kovaa tuonne painaamaan, että kameramieskään ei meinaa pysyä perässä ja sitten on Santerin vuoro lähteä. Siitä saadaan Santerin matkaa ja Vilholla ja Sulolla olikin sitten tuossa reilu minuutti matkaa ja päästään tänne Eetun perään. Tää on vähän tämmöistä perustalousmetsää. Tuossa on vähän tehty jotain pieniä harvennuksia ja tehty jätteitä vielä tuonne maastoon. Katsotaan miten Eetu tän rastin hoitaa ja hoitaahan se oikein mallikkaasti sitten ja lähdetään kohti kakkosrastia ja kyllä tässä oli Eetulla jo valmiiksi mietitty, että ainakin lähdetään suoraan sinne tielle ja katsotaan siitä sitten minkälainen reitinvalinta tulee. 1, aja. Ja siitä saadaan Vilho ja sitten Sulo lähtemään perään. Sieltä huudettiin Vilholle, että Sulo lähtee heti perään. Ja sitten tässä ollaan aaltolähtö valmiina. Ja siinä on tosiaan Altti, Emil, Emppu ja Martta lähtemässä aaltolähdössä. Ja sieltä päästään, Eetu näyttää tulelleen tielle tuolla pikkukuvassa ja lähtee paukuttaa näköjään tietä, että suoraan ei houkuta. Joo, paikollenne valmiit. Ajakaa! Täältä Emil lähtee ensimmäisenä, Altti, Emppo ja Martta ja nyt päästään tästä sitten myös tähän aaltolähdön kimppuun. 2 minuuttia tosiaan lähti perään. Eetu oli tuolla hyvässä vauhdissa menossa kakkosrastille tuota tietä pitkin, että jos täältä mielii kärkeen, niin kyllä Eetun pitäisi aika isoa virhettä tosiaan tehdä ja kyllä Eetulta oli ainakin sen verran vakuuttavaa menoa tuossa maililla, että saisi nähdä, että onko ratamestarin jäynät päässyt sitten yllättämään Eetu ja täältä saadaan vähän GPS:ää, sieltä yllättävän hyvin homma hoituu, mutta on siellä myös selvästi haasteita löytyy ja päästään takaisin Eetun parin tielle ja tässä kyllä kannattaa mennä niin pitkälle tätä tietä, että lähtee sitten vähän niinku tulee suoraan sille rastille, mutta toi on äärimmäisen vaikea rasti, että tuo oli Kurkokapissa parisen vuotta sitten ja siitä on erittäin hyvä video, missä olisiko Bootselarg YouTube-kanavan omistava suunnistusvideoita tekevä juoksija, niin löysi rastin ekana ja siinä oli aika iso häröpallo etsimässä rastia. Niin mä voin linkkaa myös sen videon tähän oikealle, niin jos haluaa sen käydä sitten katsomaan tämän videon jälkeen, mutta ainakin nyt Eetulla on hyvä ote, että ei ainakaan jää himmailemaan tähän, niin kuin ei tosiaan pitäiskään jäädä himmailemaan. Että jos ei ole mitään luettavaa, niin silloin pitäisi vaan malttaa mennä. Ja tosiaan GPS-seurannan taas linkkaan tuonne videon kuvaukseen, niin
sieltä pääsee katsomaan. Tähän ei nyt tullut ihan hirveästi videomateriaalia tuosta GPS-seurannasta, mutta siitä rastivälistä, että kun tuosta tieltä lähtee, niin varmaan tuon ojan kohdalta olisi hyvä lähteä. Ja siinä on semmoinen kumpare, jonka vierestä kannattaa tulla. Ja sitten tommonen vähän laagempi notko, niin ehkä jos vähän sinne päin nojautuisi ja sitten tulisi tiheikön rajaa ja tulisi tätä tiheikön rajaa, niin se voisi olla semmoinen aika varma suunnistus, mutta nyt Eetu on tainnut tulla kuitenkin vähän liikaa tonne vasemmalle ja ei sitten ihan tiedä näköjään missä on. Ja tosiaan tässähän Eetulle tulee vähän virhettä. Tää on tosi paha piste oikeesti, tosi piilossa. Mä tiedän, tää oli kurvas. Kuten Aleksikin sanoi, että paha piste ja ei ainakaan Atte ja Santeri ole vielä ottanut kiinni tai sieltä näkyy itse asiassa Santeri, että nyt Santeri on ottanut tosiaan kiinni. Ja Santeri jotain huuteli, mutta valitettavasti ei nyt saatu kameraa, sen verran huonot äänet, että siellä on Santeri nähnyt rastin ja näytti voitonmerkkiä ja hiljaisuutta samaan aikaan ja Eetu se painelee tänne. Ja nyt Eetu taisi tajuta, että Santeri ei tullut mukana, että onkohan se löytänyt sen. Ja näkeeköhän nyt sitten Eetu näkee rastin sieltä ja kyllä tuossa aika lähelle pitää tulla ja tässä tosiaan nähdään sitten GPS:stä, että olisi tuonne ehkä vähän notkon reunaa, ison laakeen notkon reunaa tullut, niin olisi mahdollisesti sitten päässyt ja nämä rastit sitten sujuu hyvin, paitsi vitosrastille kyllä tuollainen pieni virhe sieltä tulee ja sitten päästään tähän isompaan letkaan. Siellä on Lotta ja Attekin on näköjään liittynyt tähän letkaan ja Nanna on saanut kiinni ja näköjään sieltä tulee myös sitten Aten reilulla minuutilla ottanut kiinni Sulo ja Vilho taitaa myös olla siellä. Sieltä taas porukka löytää ja Kärkikin sitä on pummannut ja tullut vähän hitaasti, kun joo, videolla on leimaus. Tosiaan sieltä vielä Minttu saadaan tähän ihan letkaan jatkeessa, että sieltä näkyy myös lippuja. Tosiaan nyt päästään sille vitosrastille. Santeri siinä kommentoi sitä Eetun pummia, mitä GPS:stä nähtiin tuossa hetki sitten. Ja ei tuossa kakkosrastilla ollut ihan hirveän isoa eroa Eetusta ja Sanderista tuohon kakkosryhmään. Että se oli ehkä semmoinen puolisen minuuttia ja sitten Sanderi siitä kaatuu. Onneksi ei pahemmin käynyt, mutta Santeri kyllä noita kaatumisia välillä harrastelee ja ikinä ei mitään satu. Ja kärki on vaihtunut. Eetu sai vissiin Santerin kiinni, mutta sitten veti vitoselle vähän alas. Perässä. Oo, sä oot kädessä. Ei. Siellä on aika iso letka tulossa takaa, kun kaikki pummaa sitä kuoppaa. Tosiaan Santeri lähtee nyt toteuttamaan tätä pitkää väliä tältä vasemmalta, niin kuin oletus olikin vähän, niin kuin, että tänne ehkä suurin osa lähtee. Ja olisi ehkä ratamestarina kyllä kannattanut laittaa tätä pääterastia vähän ehkä tonne oikeammas vielä enemmän, niin olisi
saatu ehkä tuota suorempaa reitinvalintaa vielä tuohon enemmän ja vielä tuosta tieltä tuolta tien risteyksestä, mihin kohta päästään, niin siitäkin ehkä saatu enemmän valinnanvaraa, mutta katsotaan sitten mihin Santeri tästä lähtee, että ollaan tultu tuohon risteykseen ja lähtee vähän tuonne oikeammas kaartamaan. Santerillahan ei tosiaan GPS ole, että ei tasan tarkkaan tiedetä, että mistä Santeri on mennyt ja tässäkään ei Santeria näe. Ja tuossa oli siis vertailussa ykkös-kakkosväli, ei ollut siis reaalitilanne, että Vilho Tolonen ei saanut Eetua kiinni. Ja tässä on sitten reaalitilanne, mitä ilmeisemmin kyllä näin on. Että tuossa oli semmoinen reilu puolisen minuuttia, kun toi taitaa häntä olla, niin Eetun ja kakkosryhmän välissä. Ja huomattiin, että ykkös-kakkosväli oli melkeinpä yhtä nopea, menikö suoraan vai sitten tietä pitkin. Että paljon tuo vaikutti tuo rastin ottokin oikeastaan siinä. Ja Eetu sitten lähtee ehkä toteuttamaan lähteekin toteuttamaan tätä vasemman kautta tätä kutopen rastia ottoa sitten enemmän, että tästä tämän pienen taimikon ja kivikon ja ison mäen juuresta ja sitten tuonne hyvälle kankaalle ja sieltä sitten tuonne aukon kulmaan ja sieltä sitten tiputtelee tiheikköä rastia kohti. Sieltä on kyllä aika helppo ottaa rasti. Veikkaan jopa, että Santeri saattoi lähteä tuosta tieltä menemään tuonne oikealle ja sitten tuon aukon mennä vähän niin kuin loppuvälin sitten suoraan sen isomman tai pienemmän isomman semmoisen pikkumäen sieltä oikealta puolelta ja ottaa rastia tuolta alakautta, josta se on myös helppo, ehkä jopa vielä helpompi ottaa tuolta alakautta rastia. Ja kyllä Eetulla ainakin juoksu näyttää nyt hyvältä, että tietää kyllä, että Santeri on edessä ja tietää, että on ollut tässä välillä polkua tarjolla ja Santeri on varmasti pitänyt hyvää kyytiä ja sinne se Eetu selvästi meni ja tässä sitten nähdään GPS, että kaikki lähtee tuolta oikealta tai siis vasemmalta menemään ja Minttu oli ainoa, joka kersi oikealta ja kersi ehkä ihan liikaa tuolta oikealta, että se oli kyllä huonoa valintaa ja sitten 6-7 välikin porukalla meni hyvin, koska aika tuttu väli ja tietää miten siinä toimii. Ja tässä on myös tässä on Santeri sitten saadaan tuonne TV-rastille, väliaikarastille, josta ei väliaikaa tosi nyt saada, mutta tässä on videot laitettu toisiaan niin kuin samaan aikaan, eli tässä tosiaan on ihan reaalia tilanne, että kuinka paljon Eetu on sitten perässä, että tuo on sen reilun puolisen minuuttia, kun taitaa olla, mitä Eetu on tuossa sitten jäänyt tuolla pitkällä välillä, että ei ihan hirveästi siihen nähden, että Santeri on aika kova kuitenkin juoksemaan. Ja tosiaan ratamestarilla oli ehkä vähän niin kuin mietinnässä, että toi on ihan kiva laittaa, jos mailissa on tehnyt virheitä, niin samanlaiset välit, niin sitten saa vähän niin kuin uusinta juosta vähän sitä rastiväliä. Ja Santeri on nyt lähestymässä tuota ysirastia ja taitaa naulata ihan suoraan sieltä naulaa kyllä rastiin. Ja siinä oli paikka, jossa Santeri olisi voinut pummata esimerkiksi pahastikin ja Eetulla mahdollisuus ottaa kiinni, mutta Eetu ei kyllä nyt tiedä, että onko Santeri pummaamassa vai onko vetänyt suoraan. Että ei ole ihan näköetäisyydellä kyllä, että tuo puoli minuuttia on aika pitkä matka ja nyt sitten saadaan Eetu kohti sitä rastia. Santerilla on kyllä kova kyyti, että ollaan jo melkein tuolla kymppirastilla sitten Santerin
puolesta ja näyttää siltä, että Eetu on rastin ohi mennyt ja rupeaa sitä pummaamaan. Santeri sieltä löytää kymppirastin ja taitaa olla Santerin voitto sinettiä vaille valmis. Eetu tänne jäi nyt pummaamaan ja kartoittamaan ysiä, että tälleen se nyt sitten taisi voitto ratketa tähän, että Eetu tekee sen virheen ja kukapa olisi olettanut, että Santeri kovana juoksijana suorittaa radan, jopa itse asiassa taitaa suorittaa aika puhtaasti, että kakkoselle juoksi Eetun kiinni, jossa Eetu teki virhettä ja sitten vitoselle myös siinä otti kärkipaikan, kun Eetu veti liian alhaalla. Ja no GPS:stä ei tiedä, mutta on Santeri vetänyt 6 ja 7 välinkin hyvin, koska Eetu ei sitä eroa sitten kuitenkaan kiinni saanut. Ja siinä mennessä Santerin karttakin jäi matkasta ja tilasi sinne taakse, että ei se Eetu sieltä tuu. Ja eiköhän Santeri tässä vaiheessa sitten tiedä, että on kohti voittoa kulkemassa. Ja mikä sen parempi tapa päättää 4-vuotinen hanksuura kuin Hankasalmen mestaruuteen, suunnistuskyvyn mestaruuteen taka-ajossa. Eetuhan voitti mailin, että ei tuu Santerille tästä ihan tuplatolppia. Että jaettu ilo on paras ilo tosiaan. Mutta sieltä Santeri on sitten kohti maalia juoksemassa ja ei kyllä Eetun suoritustakaan voi niin kuin varsinkaan mailissa moittia, että tähän taka-ajoon ei ihan sitten suunnistustaito riittänyt eikä välttämättä ihan jalkakaan, mutta ratamestari kuitenkin halusi, että tämä kilpailu ratkeaa ihan suunnistamiseen eikä juoksemiseen, eli teki vähän vaativammat kuitenkin radat, mutta oli myös helppoja rasteja ja se oli kyllä onnistunut, että suunnistuksella tänään ratkaistiin. Kavo. Jaa, paljonkohan eroa? Ja tosiaan nyt päästään sitten vähän sitä eroa katsomaan ja kakkossijan kamppailua. Täältä Atte Löfback on tulossa kohti ysirastia, kohti varvausta ja tosiaan Eetun tilanne vähän niin kuin jäädytettiin tuonne pummaamaan, eli ei ole Eetu tätä koko aikaa pummannut, mutta kohta tosiaan päästään sen kimppuun sieltä ja tästä jatketaan mihin Eetu viime kerralla jäi, eli kohta tätä ysirastin pummaamista, mutta nyt Eetu taisi kyllä löytää itsensä ja lähti kohti rastia ja siellä se rasti näkyy. Sekin on vähän näköjään, se on tainnut tippua tuosta kuusesta ja Atte täältä painelee tekemään samankaltaista virhettä, että liian alas. Näki kyllä Eetun ja ajatteli varmaan, että Eetu oli tullut just rastilta, että sen täytyy olla täällä. Ja tää oli ratamestarin vähän kikka, että juostaan alamäkeen ja juostaan helposti rastin ohi. Ja täältä sitten Vilho Tolonen näyttää siellä olevan ja sitten siellä on Sulo kans tullut pummaamaan ja Vaikeaa on. vaikeahan on. Vilho siitä taisi nähdä myös huomata, että ollaan siinä pistekumpareilla ja täältä rasti sitten löytyy ja tässä on sitten pronssikamppailu Vilho ja Aten merkeissä ja eiköhän me Sulokin saada sinne vielä kamppailun mukaan ja jos vaan huomasi, että pojat on tajunnut, että missä rasti on ja ei ole Atte tosiaan päässyt pojista eroon, oli siellä kakkosrastin kuopalla oli porukka kasassa ja niin on edelleen nytten, että ei ole ehkä Atella enää paras fyysinen vire. Selvästi oli mailissa oli ainakin hyvä vire fyysisesti ja sieltä tullaan avointa aluetta ja Sulokin sieltä näkyy ja ollaan rastilta käyty ja Atte on tähän pienen ero jo saanut ja nyt ollaan menossa kohti viimeistä rastia sinne suolle ja
tässä Atte sitten hyvin itse varmasti juoksee. Siitä tullaan polun yli, että tästä ei ole enää monta 100 metriä rastille, että kyllä tuon suht helppo rasti kuitenkin pitäisi olla ja on tainnut kyllä Vilho sittenkin jäädä ihan jalalla, mutta nyt Atte jää vähän, nyt on vähän epävarmuutta Aten meiningissä, että ei ehkä uskalla vaan juosta tarpeeksi pitkälle kuitenkaan. Sitten Vilholla on selvästi kyllä nyt suunnistus hanskassa ja tietää mihinkä menee ja sieltä taitaa rastikin ilmoittautua sieltä, että kyllä. Ja siinä on sua, jonka yli sitten juostaa. Ja Atte on sitten jäänyt. Vähän oli epävarmuutta, niin ei ollut suunnistus ihan hanskassa, mutta katsotaan, saadaan hyvä kiritaistelu tästä Ate ja Vilhon välillä. Ja saadaan tosiaan eka tästä Eetu sitten maaliin. Ja Eetu ei ihan hirveästi ennen näitä tuu. Tää pääse kameramiessäkään ohi. Tosiaan ei kuitenkaan Atte ja Vilho hirveästi pummannut ja täältä sitten saadaan, Atte on vielä perässä, mutta saako Vilhon kiinni? Näyttää siltä, että saa kiinni ja meneekö vielä rinnalle ja taitaa mennä ohikin siitä, että kyllä Atte pääsee ohi ja täältä. Alistaa sitä, alistaa! Ei se paljosta jää kiinni, semmonen pari metriä. Atte oli 3 tänään ja Vilho sitten jää karvalle 4. Ja sitten päästään myös seuraamaan vähän tyttöjen kisaa, että Lotta on tullut varvauksen ohi ja samaten täällä on Nanna ja taitaa Minttu olla tässä varvauksessa juoksemassa tällä hetkellä, sieltä näkyy. Ja tosiaan Santeri voitti aika ylivoimaisesti sitten loppujen lopuksi. Eetu teki aika ison virheen siihen ysirastille, että siihen se loppujen lopuksi sitten ratkesi. Kyllä se ratkesi aiemmin, koska hyvinhän se Santeri tuli ton lopun, että ei siinä olisi ollut kyllä Eetulla mitään jakoa saada Santeria kiinni. Ja nyt sitten päästään katsomaan, että mitenkäs tämä loppu ratkeaa tytöillä. Ja ysirasti on kyllä, se on vaativa, jos ei siihen tule riittävällä tarkkuudella ja huomiolla, että tuossa on aika pitkä matka vaan juostu helppoa ja tultu iso mäki ylös ja kaikkea. Ja sitten täältä päästään Altin kyytiin ja Altti on 5. sitten poikien sarjassa, lähti siitä taka-ajon aaltolähöstä pari minuuttia perään, kun ei mailiin osallistunut, oli Nova reissua, mutta on päässyt nyt tänne kuitenkin, siellä näkyy maali ja ei ihan riittänyt sitten saada poikia kiinni ja täältä saadaan sitten tyttöjen GPS Altilla maustettuna tietenkin, että Altti sai Lotan kiinni ja Lotta taisi tuosta Altista saada aika hyvä vetoavun tuohon loppuun. Nannan GPS on kyllä tummunut sieltä ja hyvä. Täältä naisten saadaan kärki. sitten naisten kärki ja voittaja Lotta sitten kohti maalia. Että tainnut ihan hyvin mennä kuitenkin tää taka-ajo. Ainakin muut on saanut pidettyä sitten takana ja näin ollen sitten Hankasalmen tuplamestariksi. Ja sieltä saadaan myös pikkusisko Nanna messiin ja ollaan täällä viimeisellä rastilla ja ollaan siellä Jyrkänteellä ja että se on tosiaan tuolla Suon eteläpäässä laitettu myös rastimääritteisiin, näkyy sieltä vähän tarkemmin ja sen ehkä voi nopeasti katsoa, jos sä katsoo, että se on tuossa Jyrkänteellä ja siinä Jyrkänteellä on ollut myös treeneissä
rasteja, niin se voi olettaa, että se on siinä, mutta se on laitettu ovelana tuohon suolle ja tarkimmat sen siitä huomaa toki. Mutta ei siinä isoa katastrofia tullut. Minttu on selvästi perässä ja luottaa jo kaukana edessä eli maalissa. Ja hyvin on Nannakin tänään vetänyt. Maili onnistui oikein mukavasti. Siellä nelosrastille tuli se paha virhe, joka sitten vesitti voiton. Ja Nannalle sitten kans tuplahopea sijat tänään. Ja ketä sitten odotetaan? Minttua tietenkin. 3. sijaa tänään tarjolla. Ja sieltä saadaan viimeinen rasti taas ilmoittautuu hyvin. Ja tästä on sitten enää loppupuristus. Ja eipä tässä hirveitä puristeluja tarvi, kun ei tosiaan kilpailua on muita kilpailijoita nyt tässä kaukana edessä tai takana, niin turha sitä on mitä hulluja loppukirejäkään tähän vääntää. Atella ja Vilholla oli kyllä, Villa oli kova otatus siinä ja Sulo jäi siitä jo vähän aiemmin sitten. Ja tosiaan Mintullakin ihan ok suorittamista 5-6 välille nyt vaan tuli erittäin huono reitin valinta, että lähti sieltä oikealta. Että se oli alun perinkin ehkä vähän huono idea, mutta sitten vielä kiersi pellolla tuon talot. Ja täältä on sitten Emppu myös metsässä ja alkaa tulla kohti loppua tämä kilpailu, että saadaan sieltä vielä Emppu, Martta ja Emil toki maaliin ja laittakahan tykkäystä tälle videolle, jos tosiaan tästä piditte ja tilatkaa kanavaa ja sitten saadaan tähän loppukevennykseksi Empun hieno täydennäyttely hienosta viivanpiirrosta ja kuinka Kymppirästille tuli aika iso virhe ja sitten päästään myös haastattelujen pariin, että ne kannattaa kyllä ihmeessä kuunnella, mutta kiitos täältä selostamisen puolelta ensi kertaan. Hei hei! Päävalmentaja saapuu. Löytyykö rastit hyvin tänään? No itse asiassa ei. 2. parista metriä ohi ja en mä tiedä, en lippuja oikein näkynyt missään. Vähän pikkulippuja. Oli hyvin piilotetut liput. Ei. Nimenomaan piilotetut. Joo. Ne oli nopea haaste. Mutta oli tosi hyvä reini. Kiitoksia järjestäjälle. Eetu kakkosia. Eetu! Sulo haastattelee. No kerro miten meni. No aika paljon tuli virhettä. Aika huonosti. Aina tälle yläväin. Missä ratkesi kisa? Sitten oli ysille. No jättimuotossa. No. Tai no muutenkin jäi kyllä. Lopussa. Tuohon melkein sain Eetun kiinni, mutta pummasin ja sitten Eetu pääsi karkuun. Näitkö Santeria ja Santerin näin täällä 2. Se tuli täällä näin, niin Santeri löi sen täällä. Joo. Mutta siinä meni ohi kun pummasin. Sitten yläpäin päällä vaan, miksi mä juoksin niin kovaa. Sitten Se oli tällaista tällä kertaa. Sillä olit se toinen. Hei, no niin, Eetu. Haastattelepas tätä toisena olevaa. No, mitenkäs sulla meni? No ihan hyvin meni. Tuolla loppulenkillä oli pahoja rasteja noin. Tohon tuli pummia tohon ysille. Ja siihen oli rasti piilotettu hyvin, mutta ei nyt muuten hirveästi. Löytyykö 2 hyvin? No se löytyi sitten kun sinne meni porukka. Ei olisi löytynyt. Jaksako juosta? No kai niin. Näetkö Lottaa missään kohtaa? Näin, sain tohon 2 kiinni. Tuossa sitten Lotankaan mentiin sinne kuopalle. Sitten yritin pysyä perässä tossa ja sitten tossa pollulla jäin ja sitten mä en enää nähnyt niitä. Joo. Hyvä. Onnet. Ei, täällä on voittaja. Onneksi olkoon. Kiitos. Mailin ja Takaajan voittaja. Kerro, mihin ratkesi. Ratkesi
No mä en oikein osaa sanoa mihin se ratkes, mut tänään... Juoksuu. Ota nyt mä mietin. Kamera käy. Ratkesi hyvään juoksuvauhtiin ja ei tullut isompia pummeja. Hyvä. Kehitettävä olisi rastinotossa. Mutta... Se oli live TV. Oi ei. Se meni varmaan... Ja Marttikin on ollut tosi hyvä. Varmaan joku 5 minuuttia ennen mua. Sissipassa. Mä oon vähän kylmä. Hei! Hyvä pop! Oliko raste ei tainnut olla enää? Noin fiilikset. Fiilikset oli, että emme päästä pois. Et sainnut saada Emilia kiinni. No en. Mutta onneksi Hunter tuli pelastaa pois. Eksyin. Olet käynyt jo tuolla rastilla kerran. Oi, enkä oo. Mä menin tässä välissä varmaan yli vartti tai Se on 5, me katsottiin sun kepsiä. se... mikä se oli? Drone. Drone häiritsi niin paljon.